Aamussa vuoro Lärvätsalon uutisten. Meillä on siis päissään olevia ihmisiä lukee uutissähkeä, että meidän pitäisi nyt sitten näiden uutisten perusteella arvailla, että minkä verran on kuppia kallistettu. Kyllä, meidän ahkera harjoittelemme Anna tuolla kiertelee ja yrittää etsiä humalaisia ihmisiä. Ja sitten laittaa lukemaan tosiaan uutisia. Ja tänään uutisia lukemassa meille Keskitalo Loimaalta. Lärvätsalon uutiset. Miltä maailma näyttää nesteytettynä? Mä olen Keskitalo alias Seksitalo Loimalta. Juu, Lärvätsalon uutisia. Sairasvakuutus tulee syyskuun alusta pakolliseksi niin sanotusta kolmisanaisista maista tuleville ulkomaalaisopiskelijoille, kertoo Helsingin Sanomat. Tällä vahdella uudistuksen taustalla on EU-direktiivi, joka säästää maahan päästyä ehdokasta yli 3 kuukauden opintoja varten. Opiskelijan on hankittava sairausvakuutus, jotta hän saisi tilapäisesti oleskeluluvan. Vuoden voimassa olevan vakuutuksen hinnat vaihtelevat muutamasta 100 eurosta 1000 euroa. Keskitalo Tuomas saa pesää. No niin. Näinhän monesti Urpo Martikainen myös lopettaa noin 10 uutiset. Tänään Upi saa pesää. Nyt me pitäisi tehdä veikkailla. Paljonko miehelle promille ja mun veikkaus ottaa paljon? No paljon taisi olla jo. Tykkään tästä ihmisestä. Tää oli kyllä niinku hyvin viihdyttävää. Mä sanon 2,5 kuitenkin. 2,5? Joo. Kyllä mä veikkaan, että me ollaan vielä, kun mä veikkaan 2. Eiku hetki. Mä oon veikannut vähän yläkanttiin nyt. 2,3. Oh. Hyvä. Ei mun henki riitä enempää. 3. Paljon. 3,3. Vittu mä olen ihan vittu s***nä, kun vaan äijä ottakaa mulla pesää. Ei terve. Vaikuttaako alkoholi ihmisen suorituskykyyn? Ehkä. Lärvätsalon uutiset.